Ja Flink purjehtii hienosti alueelle. Loistava maali! Valtteri Virkkunen lyö numeroiksi 1-0. Kyllä, Flink uutena mietenä pääsi tuohon ketjuun ja heti näyttää että paikkansa on ansainnut. Loistavasti tuli sisään ja hieno syöttö keskelle. Ja Kärpät pelasi keskialueen todella heikosti. Flink sai tulla lähes kävelyn vauhdilla sisään ja sen jälkeen hieno syöttö. Virkkunen junttaa kiekon häkkiin. Valtteri Virkkusen maalilla, se oli Virkkusen pudotuspeliuran 3. osuma. Ja Saipa painaa McIntyre, loistava syöttö maalille, jossa Chad Rowe odottelee kiekkoa. 2-0. Ja tämä yleisö on tällä hetkellä täysin villinä. Nyt tulee vähän vaikea syöttö. Pirnes tavoittaa kuitenkin kiekon reunuksen jälkeen. Pirnes itse keskelle ja peli on 2-1. Esa Pirnes näkee, että nyt on hänen paikkansa. Hieno laukaus takanurkkaan ja todella tärkeä maali Kärpille. Syöttö on jälleen vähän tällainen sinne päin. Nyt tulee hyvä, se tulee Sarsiidolle. Löfqvist! 3-1. Karhunen ei ehtinyt tässä, ei ehtinyt poikittaisliikkeeseen. Ei ehtinyt, mutta laukaus on hirvittävän kova, mutta menee keskelle maalia. Niemelän laukaus menee ruuhka läpi joten kuten. Ja Kärpät pommittaa nyt ihan hirvittävästi ja pommitus tuottaa tuloksen. Siitä Kemppainen lakaisee kiekon sisään. 3-2. Saipa pitää kyllä kiekon hienosti ja sitten kilahtaa. 4-2. Juha Larsson tolpan kautta sisään. Glenn, venäläinen vastassa. Glenniltä rauhallinen syöttö. Pirnes, loistava syöttö. Ja siinä on sitten Kasparin paikka ja peli on 4-3. Oli 2 upeaa syöttöä pystyyn. Oli loistavasti Kärpät purki paineen tuolta ja painajaismainen alkoi siihen, mutta sillä 100% peliä sen jälkeen. Sam Löfqvist. Täältä kiekko venäläiselle. Uudelleen Löfqvist, joka pommittaa! Toisen kerran Sam Löfqvist. Kiekko maaliin 5-3 Saipalle. Ja Junttila pääsee ampumaan yllättävän vapaasti. Bernard onnistuu torjunnassa, kiekko maalin edessä. Kukaan ei havaitse sitä, Junttila havaitsee, mutta viimeisellä mahdollisella hetkellä Bernard retkahtaa siihen kiekon tielle. Vähän varpistella, jotta näkee, että mitä täällä jäällä vielä tapahtuu. Nyt on paikka Mannisella, Bernard torjuu. Ja taas lähtee rähinä käyntiin. 40 jäljellä enää tätä taistelua, eli se oli jotain ihan ennennäkemätöntä. Se oli aivan loistava tason nosto kotipeli ja nyt tulee... Ja sitten tulee vielä hirvittävä rähinä ja nyt tulee sitten varmaan isompia rangaistuksiakin jo tästä. Siinä takovat nyt Suoranta ja Vainonen toisiaan.